Joo, meillä on koripalloilija, ex-koripalloilija ja nykyinen futsal-tähti vierekkäin, niin pituuserot on erilaiset, mutta Ari Teräspantterin Makovski, sulla oli ihan hyvä päivä tänään. Mä ajattelin aluksi, että mitä siellä tulee tapahtua ja jätkä vetäisi kaksi häkkiä. Summatko vähän tätä peliä? No ei, siinä hyvin lähti niinku liikkeelle ja sovittiin, että lähdetään prässään vähän ylempää, kun jätkät on tullut monen saan kilometrin päästä. Ja Vapantteri! Tietää itsekin niinku kokemuksesta, että ne on jalat tukossa siinä alussa. Niin otettiin kovalla prässillä ihan ok, niin se alkoi, ehkä vähän happuille mentiin siinä. Ja virhe täytty 10 minuutin kohdalla ja se aina vaikeuttaa vähän peliä. Niin meni vähän huuteluksi siinä sitten ja toisille ja tuomareille. Ja vähän sekaisin peliä. Oltiin sitten kyllä helisemässä 10 minuuttia, mutta meidän uusi kolmosvestari Koponen piti kyllä hyvin pystyssä meitä. Sitten puoliajalla sovittiin jätkien kanssa, nyt rauhoituttaa, jätetään huutelut tuomareille ja toisille ja tehdään maalit ja niin sinne kävi. Mitä siinä pukukopissa käytiin läpi nyt, kun teillä oli aika hiiltynyt olo tuossa ensimmäisen puoliajan jälkeen, niin mitä siellä pukukopissa sanoi kapteeni nauha kädessä sanoit sitten? No ei mitään niinku erikoista. Sovittiin vaan, istuttiin alas ja oltiin vähän aikaa hiljaa ja rauhoituttiin ja puhallettiin vähän henkiä siinä. Joo. Ja otettiin happia ja sovittiin siinä porukalla, että nyt oikeesti niinku ei meillä ole mitään hätää. Peli on 0-0 ja meillä oli paikkoja ollut. Sovittiin vaan, että isketään pirttejä ja that's it. Niin. No sulle tuli kaksi maalia. Minkälainen loppumakku siitä jäi? Jäikö nälkä? Jäi. Olisi pitänyt ehdottomasti luukuta tuo viimeinen sisään tyhjiin, mutta jätetään se tuonne myöhempiin peleihin. Siinä ekassa sai poikki syötön ja sitä taas vähän ottaa kimmoketta pätillä vasta. Meirahti sitten ja toinen sitten tyhjiin. Siellä mestari Autio huutelee. Sano vielä, kun seuraava kotiottelu on TPK:ta vastaan, niin kun yleisö siellä katsoo nyt tällä hetkellä kameran takana, niin minkälaista ottelua odotetaan ja paljonko matsi päättyy? No, nehän tunnetusti meidän ja TPK-väliset matsit on aika kuumia ja kovavauhtisia, että ehdottomasti kannattaa paikan päälle tulla katsomaan. Kyllähän me voitto kairataan taas, sanotaan, että 6-1. 6-1. Toisi käänteen tekevästi niin kuin aikanaan tuolla TPK:lea vastaan, missä kävin yksi kuudesta oululaisesta fanista kävin huutamassa. Kiitos oikein paljon Ari Makovski ja ei muuta kuin Teräspantteri kohti uusia haasteita. Kyllä, näin tehdään. Kiitoksia. Kiitos. Lopeta jo.